Sitten aika aloittaa uusi sarja ja tässä videossa ja tässä sarjassa mä opetan teitä editoimaan ja samalla totta kai sitten opin itse. Elikkä ensimmäisenä videona tässä sarjassa on semmonen, että näytän miten saa videoon semmoset valoefektit. Noin. Sitten näette pientä klippiä, että mitä nyt haetaan. Meillä on tässä nyt editointipöydällä tämmönen klippi, jossa kukkia kuvataan, koska mä nyt otin tämmösen kevyen klipin, joka ei rasata paljon konetta, että mä pystyn myös rekordaamaan samaan aikaan, että tää ei lagais. Eli otin sen takia tämmösen aivan kevyen klipin, jolla mä näytän nyt, että kuinka tää toimii. Elikkä tässä on nyt meidän klippi. Tämä. Voidaan itse asiassa poistaa toi. Ja me halutaan tästä ensin nyt äänet kumminkin pois, koska kuva tässä on nyt tärkein, joten me muutetaan toi ääniraita. Tai sitten voidaan painetaan tästä ääniraidasta ja uuta. Sitten painetaan hiiren toista nappia ja poistetaan koko juttu. Noin. Voidaan antaa se ääniraidin olla siellä. Ja sitten mä oon tätä varten mä oon joutunut ladata tänne valoefektin netistä. Elikkä laitan tonne ensin videotrackki ja siirretään tää audio tohon noin. Eli ne tulee tähän. Elikkä tää meidän kuvamateriaali on alimmaisena. Nyt meillä on täällä tämä Camera Dust and Lens Flares niminen tiedosto, jossa on tätä valohommaa. Eli pistetään se tohon. Tämmöstä valoa tähän nyt siis on tulossa. Ja Android poistetaan kokonaan, koska sitäkään ei tarvita nyt. Ja me voidaan tosta noin vaan ottaa tästä klipistä kiinni ja painaa nappi pohjaan ja vetää se tänne asti. Jolloin nyt tämä klippi niin kuin alkaa vaan tästä kohtaa uudelleen, eli se ei mitenkään nopeudu tai silleen. Ja nyt tässä on tämmönen sininen juttu, josta me laitetaan, mikähän olisi hyvä. Riippuu kuinka tummaksi me halutaan toi video, niin riippuu että kuinka paljon. Jos koitaan tommosta. Okei, nyt tässä ei. Tässä näkyy vähän nämä valot nytte. Mutta mitä enemmän me nostetaan tätä, niin sitä enemmän ne näkyy tälleen hienosti. Tää on nyt ihan hyvä. Tossa näkyy tosi hyvin noin valot. Voidaan vähän vaikka himmentää. Nyt ei näy niin hyvin valot. Nyt näkyy aika hyvin ja toi värikin on kivan tumma tossa. Että tää olisi tämmönen. Tää olisi nyt niinku näin valmis. Sitten tää pitää enää vaan katsoa, että kaikki on hyvin ja sitten valitaan tästä näin hiirestä painetaan vaan pohjaan täällä ylhäällä näin ja sitten se valittaa tämän jutun ja sitten laitetaan tuolta render-napista ja totta kai ennen tämän klipin voi tallentaa saveista tai itse aina save as, niitä aina painaa siitä, sitten se menee tämän tiedostoihin ja sitten mä vaan nimeen sen ja painan tallennan ja sitten se on siellä. No nimeys meni vähän niin kuin miten meni, mutta sitten tää klippi siis pitäis renderöidä ja mä opetan ensi videossa sitten tarkemmin, että miten tota renderöintiä toimii ja miten mä säädän nämä kaikki asetukset, että on 60 fps ja Full HD-laatu ja että rendaus on kaikista parhaimmilla laadulla ja kaikkea tämmöistä, mitä pitää niinku ottaa huomioon, kun lataa tän. Ja niin se latausvideokin pitäisi totta kai varmaan tehdä, että miten tää saa ilmaisen ladattua. Mutta joo, tää video oli tässä näin ja sitten ensi videota odotellessa. Mutta joo, muistahan tykätä videosta ja laittaa kanavan tilaukseen. Se olisi tältä kertaa. Moi moi!